will be a sound. Treenattiin tosi kovaa ja muutenkin tosi fyysisesti intensiivinen toi koreografia, niin antoi meille haasteita sitten näiden viime kuukausien aikana. Okay. Me ollaan niinku ennen tätä näitä kisoja, me ollaan aina tehty joku introja, niinku että se on ekstraa vaan, niin se on aina niinku ottanut ihan hirveästi voimia. Ja. Nyt kun me ollaan niinku vaan fokussattu niinku ihan pelkästään siihen, niinku siihen kappaleeseen, niin se meni tosi nopea ohi, niin ei ollut niin paha. Team Nuggets!